Moni kysyy, on kysynyt minulta, että annatteko te arvoa näille maisemille, että teillä on hienot maisemat. Mä että joo, kyllä. Se on se kotiseutuja. Ei siitä voi luopua vaikka käpi maailmanlain mutkan, niin se tullut tänne. Ja Ämmäsaarissa, kun minä käyn kauppareissuun ja ne asiat toimitan, niin minulla on tullut hirveän kiire tänne kotiin. Koti tuntuu, että koti on niin rakas paikka minulle. Se on niin kuin kaikki kaikessa, että silloin kun kotona on, niin silloin on hyvä olla. Kotona vaikka täällä yksinäisessä talossa, niin tuntuu, että täällä on niin kuin parempi. Ja rauhan aikana, miten täällä on hieno asua täällä syrjässä. Sota-aikana, nämä on kaikkein kurjimmia paikkoja sota-aikana. Kato, kun se on tuo raja noin lähellä. Ja se oli 26. päivä 6. kesäkuuta, kun partisaanit tuli meidän kotiin. Minulle meni ukki ja mummu, molemmat oikein rakkaita. Isä ja äiti, vanhin veli ja nuorin sisko. Että niin kuin kaikki, jonka varassa lapsi kasvaa, niin kaikki ne otettiin kerralla pois. Niin. Nämä elämän kokemukset, mitkä on sitten mulle aina antanut. Toisinaan se on lyönyt kovastikin, vaan kuitenkin, että on sitä pietty huolta. On sitä pietty huolta, että vielä jaksaa kuitenkin olla. Sehän se justiinsa on, että millä kun pitäisi olla rakkaus lähimmäisiin. Se antaa voimaa ja kuitenkin tarvitsee tuosta ihmisestä, toista ihmistä, että saa pitää puhua. Sehän pikkusen hankaloittaa, jos minulla ei olisi korttia ja minulla olisi vielä mieli ajoa ja minä halusin täällä asua. Se hankaloittaa paljon sitä tilannetta. Pitäisi aina taksilla ajoin. Vielä sitten, jos en omalla autolla aja siihen ja haluaisin kotona olla, niin vielä haluaisin olla kotona. Niin se on. Kyllä. Ihmisten pitäisi antaa asua siellä, missä ne haluavat asua. Ja vanhusten niin paljon kuin mahdollista, niin kotona. Silloin ihminen tuntuu, että kaikki on vielä kunnossa.